Aloitan tästä verot, menoleikkaukset. Hallitus on lähdetään siitä, että se on 50-50 periaate. Nyt tämä oli 52,5–47,5%. Mielestäni se on niin lähellä 50-50, että tässä pitäydyttiin. Ja jos mietit nyt, että olisi ruoho vihreämpää sillä opposition puolella. Vieressä istuu keskustaedustaja. Keskusta on ilmoittanut, että ei yhtään veronkorotuksia, vaan kaikki menoleikkauksina. Ja sen takia, että ei tämä veropuolen painotus mene ihan taas hallituskumppanin piikkiin, niin tiedät varmasti näissä neuvotteluissa, kenen toimesta tänne saatiin tämä solidaarisuusveropaketti. 450 miljoonaa euroa progressiivisen verotuksen puolelle. Lisää rasitetta. Ja 100 miljoonaa euroa pienituloiselle kevennystä. No, jos mä en ihan saa tota prosenttia, mutta siitä jos leikkaukset on 850 miljoonaa ja veronkorotukset 700 miljoonaa, mutta se nyt ei ole, se on niin oleellista. Mä olen 250 miljoonaa leikkauksia, 700 miljoonaa veronkorotuksia. Tämä on ne päätökset, joka oli tässä. Ja jos lähdetään siitä, että ilman muuta siellä on hyviä elementtejä. Se, että ensimmäisenä puolueen puheenjohtajana mä esimerkiksi esitin solidaarisuusveroa aikoinaan. Hienoa, että sosiaalidemokraatit otti sen myös omaksi teemakseen. Ja yhdessä saatiin se hallitusohjelmaan, nyt sitä jatketaan. Se on oikein hyvä päätös. Tai se, että pääomatuloverotusta ylempää luokkaa nostetaan 1 prosenttiyksiköllä. Mutta jos katsoo tätä kokonaisuutta, oltaisiin voitu nämä kipeimmät leikkaukset. Se, että leikataan eläkeläisiltä, leikataan työttömiltä, leikataan opiskelijoilta, leikataan lapsiperheiltä. Oltaisiin voitu tehdä se asia, jos ajatellaan vaikka tätä yhteisöverouudistusta, jonka toisena puolena oli osinkoverouudistus, joka jäi laahamaan jälkeen. Sieltä oltaisiin pudotettu tuottoprosenttia, ja siellä oltaisiin voitu saada jo iso määrä lisää tuloja siihen, että muuta voitu huolehtia näistä pienituloisista. Ei, siitä tämä vähän lyhyempiä puheenvuoroja, niin kaikki sanomaan. Eli Pekkanen sitten Orpo.